heiliä. No ei sullakaan oo. Ei sullakaan. Niin, eli sulla ei varaa nauraa. Ei sullakaan oo Gold Trooperi eikä Skulli. No, on. Mulla on toisella käyttäjällä. Wow. Ostanut ne tokan niin kerran, kun tulee shoppiin. Niin. Toisella käyttäjällä. Wow! Wow! Millä seasonin sä aloititkaan? Hei muuten, vetiko, mä en oo muuten semmonen, joka vittu käy koko ajan kysyy faijalta tai vittu mämältä, että isä, faija, saaks musta webukei? Nyt on niin vittun hieno skinny shopis, anna nyt vittu osta, saatan äppärä! Arva mitä, ylihuomio tulee kalastuskonttiin skinny shopiin. Ei tuu. Tulee karki sanottu. Karge sanoo, luota sä vittu karge! Vittu sä, vittu sä oot kyllä yks vitun mulkku. Vittu sä oot kyllä paska äijä. Tuu, mä sanon tän jäpelle, niin katsotaan potkikohan se sut pois areenasta. Karge ja karge. En mä nu oikein kato karge. Joo, no niin, alkakohan. Heti kun sanon, että potkikohan Jeppe sut tiimistäni. Niin. Kurva. Meneekö vähän tunteisiin nyt? Tuon pikkupoika, et voida myös tappella. Tuukko vaikka huomenna 1v1 vittu? Ai oikein selvä. Tuu 1v1 nyt. Missä nähdään? Tämpe. Pakko koululla. Vittu mä taitan sulta niskat saatana. Et sä usko. Uskalla vaan. Se ei jahtas Jeppe ja Robinille. Ai hei, ai Veeti. Aijan uskalla, mä oon jahtanut vittu Jeppeä vittu puukolla. Topias, älä tuo sit samalla lemmikkiä mukaan, kun sä tuut tappelemaan mukaan. Mennään kaikki eri paikkaan. Mä voisin mennä vaikka Plesanttiin. Iskä! Iskä! Isä! Tää tulee vittu videolle. Pizza! Ota se pizza! Tää tulee kaikki klipille, että palata YouTube ihan vittu varmana. Mitä? No! Veti arvo mitä, mä laitan ton kaiken videolle, mitä sä oot sanonut. Et laita. Kyllä laitan. En mä kiinnosta, ei se mene siltä päin. Ei se on niin vakavaa. Eikä. Ai se, mä laitan siihen, että Jonne menee tunteisiin, kun häntä vähän roustataan, että ei sitten vähän niinku... Jonnella menee vaan tunteisiin. Pakkaset. Noniin, muistakaa killalla se, että... Ruoan kuolee, että koska jaha, teillä on heti eka yksi. Mullapa ei, koska minne sä ländähit jonnekin? Kattokaa mihin mä menen vittu koko ajan, mä oon vieläkin gliderilla. Jussa, mä oon vieläkin gliderilla. Okei. Veeti, sä sanot, että sä menet Seiskalle vai mitä? No kerro, jos sä menet Seiskalle, tää on sulle opetettu ihan varmana jo. Mikä on Suomen kansallislintu? Vittu, tää koulu on kyllä paska, mikä tällä ei ole. Odota. Suomen kansallislintu. Ja kyllä, vaikea kysymys. Katsotaankohan siellä vähän puhelimesta? En katso. No, on ehkä vähän liian vaikee. Mikä oli? Pähkynen. Pähkynen. Ei kyllä ole. No, nyt kyllä meni vähän sivuun suihin tuo. Eikö se ole... Joutsen. Niin.
No, Suomen kansa olisi eläin. Ei vaan... Ei lintu, vaan niinku eläin. Ei ku kala. Karhu. No joo, oikein. Hei, jos oli jo opetettu tätä, niin vittu, sun koulu on jälkeen jäänyt vai mitä, Juusa? Kuuntele, Juusa. Tää äijä just maahan ja meilläkin kuoli Fall Damage. Ja... Miks mä saan vaan Zergea? Niin mitä sanoit? Niin mitä sanoit nyt se? Jos et sä tiedä tätä, sun koulu on jälkeen jäänyt. Eli... Mitä se tarkoittaa? Mitä jälkeen jäänyt tarkoittaa? Ei mitään, unohda. Okei. No niin, mitä? On niin sanoja. Mikä on Suomen kansalliskala? Hauki. Ahven. Hauki ei oo kala. Oikeastaan. On, hauki on kala. No niin onkin. Tiedän. Se oli vaan sarkas. Missä väärin, se oli ahven. Paljon täällä on äijä, sit meillä on jotain tuliaseita täällä. Mihin te ootte ländänny? Se, me ländätti kaikki yhden paikkaan. Kysy lisää. Noniin, täällä on 3 äijää poraamassa mua. Kiva. Niillä on jotain tuliaseita. Kato mitä mun luuttia vittu on. Kato muhan vähän. Kato vittu vähän tätä mun luuttia. Miks kuulosti siihen? Sun kortti. Ei tässä haeta. Tää oli killireitti. Et sä ehdi. Sä oot saltissa. Monesta kun löydä vetoa? 1000 eurosta. Okei. Okay. Jätä sua äijä, mä en oo. Muista 1000 euroa pelissä. Ai hönö! Aa! Ai niinku sinä. Niin. Niinku sä. Ole joka paska. Osun 86. Osun, yksi jäi. Jos sä hävitsi. No niin hyvä. Mä vaan niinku luuttailen täällä. No viimeinkin mä löysin shieldia. Mä tarviin nyt AR. Reva. Hä? Ei reva! Huusiks tää äijä just äsken, reva. Että reva? Tää tiimiläinen reva... Jos sä nyt kuolet silleen ja sä sanot sitä hönnöks, vittu sä oot paska. Yks vai yks. Mä voi... Ja 1000 euroa velkaa. Noniin. Uus. Missä se 1000 euronen on sitten mulle? Niin, mutta et sä voittanut vielä. Niin, mutta... Kyllä ribukortti meni jo. Niin. Niin, mutta uudestaan. Ootsä kyllä mahoton pikku paska. Mä haluun vielä yhden chanssi, yksi chanssi, tää on viimeinen. Ei ole yhtä chanssiä vittu, siinä meni 1000 euroa, koita niin, vittu ymmärtää. Vika. Ei vittu, koita ymmärtää saatana lapsisi. Saati 10 000, jos voitat tätä viimeisen, saati 10 000. Mitä? Miks mä voittaisisin tän? Jos Juusokin tapettiin. Mulla on 2 tappoa. Joo, ja miten Topiaksen pitäis saada sun kortti, kun se on jossain hevon helkutissa. Tapa itses. Niin sä oot tonne. Uskonkohan tota, ei sulla vittu varaa siihen, kun pitää pyytää äidiltä isältä, että anna rahat! Kato, tää on veeti, kun se on velkaa vittu jollekin tonni. Äiti, isä, antakaa mulle rahaa, mä vähän se, niinku... Jos sä tapat itses, niin se on sulle jo 2 tonnia. Niin. Ja sulle 1 000. Oh. Joo, vittu, mä lopetan. No niin, tulkaa lobbyyn, mennään, laittakaa redimäkkäin. Mitä vittua? Mä en oo vielä pelannu ees tätä. No, oot sä kyllä niin tyhmä oikeesti. Eikö sä ota hiiliä? Otan, eikö mä katon? Näin. Kuka kattoo TikTokia? Ai vittu mun korvat! Ootko laittaa Juusa pois? Juusa! Nyt tää yks lähti. Lähtikö se kokonaan täältä? Boom. Kuulia,
Ootko Juusa laittaa ne TikTokit vähän sivusuuhun? No niin, laittakaa ready. Liivakkaa. Me ollaan vielä pelissä. Nee. Kiss, berk and smell gay people. Hei. Rude. Oho, tapahtuu. Nyt tapahtuu metsäpalo kohta. Et sä nää mua, turpa kiinni vitu äpärä. Fishy, kaikki 5-vuotiaat käyttää tätä. Veti muuten. Veti. Tiesiks, et sun nickname on Veti Kulli? Not reaction. Catflix. Me katsoin nettisivulta Catflix. Katsotaan, tossa on ihan hikoa. No. Jaahas. Liivakka. Kohta. Hei. Kohta vittu ömmärrää.